Täällähän sitä luolassa olla ja nyt kun ollaan aina näihin arvontoihin perään kysytty, niin minäpäs laitan nyt semmoisen arvonnan. Minäpäs näytän tästä nyt. Laitetaan tuo pahvilaatikko. Nui. Siitä laitetaan iso sairo. 20 senttistä pari. 5 hunteria. 8 sentin sairoja. 12 sentin sairoja. Siinä on pussillinen erilaista lajitelmaa. Sitten siinä on pikadospiidoja. Nihonto. 5 hunteria. 5 hunteria. Ja täydennyksiä. Sitten laitetaan siihen, niin katsokipa tätä. Katsokaa tätä laatikkoa. Katsokipa nyt, mitä tapahtuu. Katsokipa nyt, ihme. Katsokipa nyt. Siinä on nimittäin, voi sanoa, että muutama kilo jikeä. Ne on vähän sekaisin siellä, mutta siinä on niinku on siellä koukkujatkin seassa, että meillä on tällaista varoma niin tullua paketti, että ei niinku satuta itsensä ja pistetään sitä nyt niin musta hoppee spintupee. Laitetaan tuosta ja hopiata spintupee kylykkeen vielä ja tuota spintupe flässi laitetaan sinne, ettei liian tuota tylsäskään elämä ja tuota niin mitäs vielä muuta se pottu keksis sinne? Mitäs se pottu vielä muuta keksis sinne? Semmosta jotain kivaa. No pistetään tuosta kongeri jiki ja yksi paketti. Sitten tähän vielä toinen paketti kongerin jikiä ja tuota. Katsotaan, että pistääkö mulla vielä teräsilimmeen jotta muuta, mitä minä sinne tunkisin. No tuolta voi jättää vaikka vielä noita ja pari mikadon noita haakivie. Eiköhän siinä ole semmoinen kattaus. Kattaus, että sillä pääsis joten niin vaikka sitten kaave aloittelemaan ja pääsis alakku. Mitäpä luulette? Maistusko tämmönen setti? Ja siinä on muutama kilo jikejä ja näin. Ja tuota, ei mitään. Se laitetaan arvontaa ja kommentoi videon alle, että miksi sinun pitäisi saada tämä laatikko, laatikon sisältö itselle, niin tuota minä katson sitten sieltä sitten valihen jonkun kommentti. Minä tiesin sitten se arvonnan ihan videolle ja katselen sitä läpi sitten ja jonkun sitten valihen, että mikä sillä otettiin. Ja tässä tuli, tähän mulle tullaan semmoinen kuvauspöytä. Minä tässä tiesin semmoisen esittelyvideon tästä VK-storeille. Ja ne tullaan sitten sinne VK-storen kanavalle. Minä siinä jossain vaiheessa laitan ilmoittelen, mutta sinne tietenkin niin tarkempia esittelyvideoita kaikista seteistä ja kaikista tuotteista, mitä nyt aina onkin. Mutta tämmönen arvonta lähtee pystyyn nyt. Ja kommentoi video alle. Näin ja ei siinä mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.